ei sale beefi, I guarantee. Turha ees kysy, mitko illan speksit. On vaan yks targetti ja se on plexit. Väkkärillä tapasin mä tosi kivan sedän, jonka kanssa kaikkeen mä nyt vedän. Pelti ihan kiinni ja pillillä pepsi, perään poppersi ja avaruus keksi. Minkin häntä vaan vilahtaa, kun fernetti reppuun livahtaa. Mulle on ihan vitu sama käykö flaksi, tärkeintä on et se taukki maksaa taksin. Miks vitus mennään katkolleen, kun voi jäädä jatkoilleen? Matti Petola pelastuu, juoman tsukkaa loppasuu. Kuiva kita laki arkenakin, tuuri narkki, no todellakin. Matti Petola pelastuu. Vittu siellä oli ehta femma. On semmonen pikku